Liisa kertoo, että mikä on Virtsikan olemuksen salaisuus? No se on varmaan yli 20 vuotta käynyt avannossa, niin varmaan siitä on jotakin kenkää alle jäänyt. Se on kun tähän asti kastelee, niin se tulee semmoinen tunne, että hui. Mutta kun sä olet kastellut vähän pitemmän, niin se tulee aivan ihana olotila, kun pintaverenkierto lähtee. Niin oli, joo. Mikä ei ole niin varmaa kuin muutos. Oli kunnolla se kuitenkin. Ihanat värit tuossa. Joo. Tuli mieleen voimisteluopettaja, joka aina sanoi, että pitää ihailla luontoa, että se on jäänyt sieltä sitten mieleen. Tuossa vähän kurvitella varovasti ylöspäin. Yhdellä kädellä vaikka ensin varovasti, ettei tasapaino mene. Toisella kädellä. Miten ylös? Hyvä keksin vielä jonkun jumppaliikkeen. Haluaisitko näyttää hyvää jumppaliikkeen? Pikkusen voitais polvia nostella. Tämä lämmittää taas. Ja lähestytään. Lämpöauto suorastaan liukaa kädestä käteen. Lämpöauto tuli. Mehän on kaikki vähän semmosia omaa elämän staroja, eikö niin? Tähtiä. Kyllä. Meissä kaikissa on hyviä asioita, positiivisia asioita. Elämässä valopilikkyy, vaikka joka päivä ei siltä tunnukaan, niin tehdään semmonen tähtirinki nyt. Juhani, itse oikeutetusti pääset aloittamaan tämän teoksen asettamalla sen sinun kepakoon siihen keskelle. Tiedätkö, miksi mä tämän otin tämmöisen? Kerro. Luopua. Sitä on semmonen sanonta, että jos et nyt ala painoa, niin mä teen haarakepillä sinut liikkeelle. Eli laitat sä siihen maahan, pannaan sen maahan niin lappeelle. Ja tehdään sillä, että tehdään tästä semmoinen niin kuin tähtiasetelma. Ja tehdään saattaa yksikään kerrallaan laittamassa, niin tästä lopuksi saadaan semmoinen joku tähdenmallinen lopputulema. Vähän niin kuin joulutähti tai mikä vaan. Joo. Näin. Joo, hyvä. No niin, Avo, siinä on meidän joulutähti nyt. Joo, tasapainosta seuraaja. Miten menee? Hienosti, kerta kaikkiaan. Sanottiin, että kun olisi kesä ja lämmin ilma, niin kuin mukaan voisi kierrellä täällä enempi näitä uusi reissu. Niin. Niin just. Niin aivan. Kenelle oli ensimmäinen kerta tuolle alueelle? Kiitos olkoon itse kullekin sälylle, sekä emännille että isäni, jokaiselle retkel on. Kiitos. Pienistä hetkistä, touhusta yhteisistä, rakkaista ihmisistä, myös pettymyksistä muodostuu elämä. Sen rikkauteen voi jokainen toimillansa vaikuttaa. Ei siihen tarvitse rahaa, ei valtaa. Pitää vain uskaltaa heittäytyä elämään. Ystävät ja sukulaiset tekevät hetkistä juhlaa. Ihanaa. Joo.
Paljon kiitoksia. Paljon kiitoksia. Retkenjohtajille kiitoksia. Paljon kiitoksia.